Mattila. Ja maali suoran alussa! 2015 vuoden Suomen mestari Olli Miettinen! Ja sieltä saapuu varmasti pettynyt Juho Hänninen, jos voitto ratkesi teknisiin ongelmiin, mutta raikuvat aplodit Juholle! Seuraavana vuorossa pitäisi olla Sasu Halme. Vaikka vanha herra korjasikin tänään potin, on nuoret ottaneet selkeän edistysaskeleen ja näyttäneet tänään, että kyseessä on myös nuorten miesten laji. Molemmat, Hänninen ja Halme, vielä 18-vuotiaita nuoria. Ja todellakin saatiin tietoa, eli monet on nähneet Halmeen teknisiä ongelmia, eli Sasulla on jo kolmas pyörä ollaan tänään, mitä hän on vaihtanut, jolla hän tulee maaliin. Ja maali suoraan alussa, Sasu Halme, raikuvat aplodit!